Rekrytoinnit ovat tärkeä, mutta riskialtis ja aikaa vievä prosessi yrityksellesi. Joskus perinteinen työpaikkailmoitus tuottaa hakemuspinon, josta sopivan hakijan löytäminen on työn takana. Tai vielä pahempaa, joskus sopivaa hakijaa ei tunnu löytyvänkään. Messin rekrytointitapahtumista saat uudenlaista näkyvyyttä yrityksellesi ja mahdollisuuden kohdata tehtävästä kiinnostuneet työnhakijat. Me kutsumme paikalle hakijat, sinun tehtäväsi on kertoa yrityksestäsi ja avoinna olevasta tehtävästä. Messin rekrytointitapahtumiin voi osallistua myös netin kautta. Messiliven ja sen chat-ominaisuuksien avulla tavoitat myös ne työnhakijat, jotka eivät vaikkapa pitkien etäisyyksien vuoksi pääse paikalle. Halutessasi teemme tilaisuudesta tallenteen, joka on työnhakijoiden nähtäville rekryn aukioloajan. Messin rekrytointitapahtumat ovat nopea ja tehokas tapa hoitaa rekrytoinnit. Tule messiin!